Hei taas kaikki pitkästä aikaa. Tässä on ollut nyt melkein 3 kuukauden tauko. Ja minä nyt nopeasti kerron vähän, että mitä tässä 3 kuukauden, tai siis vajaan 3 kuukauden aikana on tapahtunut, ennen kuin mennään itse tämän videon aiheeseen, eli minun Pleikkari 2 peleihin. Eli no, nopeasti katsottuna niin ei ole tapahtunut silleen mitään isompia ennen kuin nyt tuossa lokakuun lopussa. Ekaksi minä kävin ekaa kertaa ikinä Horsossa ja sitten sen jälkeen tulikin vähän ikävempiä juttuja, eli Lore lopetettiin. Se toisaalta vaikutti siihen, että minkä takia minun kesti tämän videon kuvaamisessa niin kauan, koska minun piti pystyä käsittelemään se asia, että minä pystyin puhumaan siitä tässä. En minä nyt enempää halua siitä puhua tässä, mutta niin. Joo. Eli se niistä jutuista ja sitten minulla on vaan jotenkin ollut kuvausinto ihan lopussa, mutta nyt tulee vihdoin viimein video. Ja tosiaan tässä videolla minä esittelen, minä teen nyt tämmöisen pari videota menee pelkästään näihin, että minä esittelen kaikki nämä minun videot, minun pelit, koska minä huomasin, että minulla on muutamat Pleikkari 2 pelit. Siis minä en ole itse Pleikkari 2 nyt pelannut vissiin, mitä sanoisinko, ainakaan vuoteen, mut en minä halua sitä myös poiskaan. Mut joo, aloitetaan nyt näistä peleistä, koska näiden esittelemisessä menee kumminkin hetki. Elikkä, eka peli on Grand Theft Auto Liberty City Stories. Tää on varmaan minun viimeisin, minkä minä niinku hommasin tolle minun pleikkarille. Niin, joo. Minä en oo päässyt tätä läpi. Minä on jumissa yhdessä kohdassa. En vaan enää muista mitä siinä oli, mut joo. Tää ihan, sanotaan nyt 3/5 tai jotain. Sitten Need for Speed Most Wanted. Ja tätäkään en ole saanut läpi, ylläri. Ja niin, no en minä tästä oikein osaa sanoa mitään, kun en ole tätä kauheasti pelannut. Silleen. Sitten Gun. Tää on yksi minun lempipeleistä ihan vaan sen takia, koska tää en saa ratsastaa. Ja tätäkään minä en ole saanut läpi, mutta on minulle pelattu läpi. Tai siis silleen, että minä en pääse sitä loppuvastusta. Joo. Sitten on Harry Potter ja Phoenixin kilta. Tän mie on saanut läpi vissiin. Oon mie saanut sen läpi, joo. Minullahan on siis, no siis minun mielestä loppui Pottereita, ei edes tullut Pleikkari kakkoselle. Pitää yrittää etsiä, jos on. Ja jos on tullut kolmoselle, niin sit pitää hommata ne sinne. Sitten on Harry Potter ja liekehtivä pikari. Tätäkään minä en ole saanut läpi. Tämä on itse asiassa yllättävän vaikea. Ainakin minun mielestä. Sitten on Harry Potter ja Azkabanin vanki. Ja niin, no tämän minä olen saanut läpi. Tämä nyt oli ihan palakakkua. Ja en itse asiassa tiedä, olisiko tämä melkein jopa minun suosikki näistä Harry Potter-peleistä. Sitten on Harry Potter ja salaisuuksien kammio. Ja tää on niin, no tää oli minun ihan ensimmäinen Harry Potter-peli, minkä minä hommasin. Silloin ei viisasten kiveä tuntunut löytyvän niinku mistään. Ja seuraavaksi onkin juuri Harry Potter ja viisasten kivi. Tää on niinku viimeisin Harry Potter-peli, minkä minä hommasin, kun minä tämän vaan pongasin jostain, niin pakkoa se oli sit saada. Ja tätäkään minä en ole saanut läpi, koska se loppu on jotenkin kauhean vaikea. Ainakin olevina. Sitten on Kingdom Hearts. Joo. Tätäkään mie en oo saanut läpi. En oo kyllä edes pelannut tätä pitkää aikaa. Niin, en oo tosiaan saanut läpi, koska siinä on joku kohta, mitä mie en ihan tajunnut, että mitä siinä pitää tehdä. Sitten on Rayman M. Ja niin, minä oikein osaa sanoa tästä pelistä mitään, kun minä en ole kunnolla edes pelannut tätä. Sitten on Rayman 3.
Tästäkään pelistä mie en osaa sanoa missään, kun mie en muista yhtään millainen tää on. Et joo, hyvä näitä toi sisällä näitä pelejä, kun mennä tosiaan joitain niinku yli 2 vuoteen edes pelannut. Sitten on tota Rayman Revolution. Tää nyt on minun käsittääkseni se ihan se peruspeli. Tai se, mistä kaikki on lähtenyt. Ainakin minun käsittääkseni, mutta en ole varma. Mut siis tää on ihan ok. Mut tääkin on vaikee. En, siis yhtään Raymania en oo saanut läpi, minä oon vaan jumahtanut johonkin. Sitten on tota Sly 2 Connacopla. Jokaisella kunnon pelaaja tytöllä tai no miksei pojallakin pitää olla Sly Raccoon, ainakin yksi, koska Sly on huippu. Ja sitäkään en oo saanut läpi. Täällä on oikeesti ihan sikamont peli, mitä minä en oo saanut läpi. Sitten on tää Sly Raccoon, ihan tää eka osa. Ja minulla on tota tolle kolmosellekin minulla on yksi Sly Raccoon, mutta siihen palataan sitten, kun minä esittelen kolmosen pelit seuraavalla videolla. Sitten on tota Wheel of Katamari. Ja tota, siis tää on semmonen peli, missä pitää pyöritellä palloja. Ja silleen siis tota, minä en itse ole ostanut tätä, vaan minä sain tän, koska minun eksä osti sen itselleen, kun sillä oli kolmonen, mutta sitten kun se tajusi, että kolmonen ei pyöritä kakkosen pelejä, niin sitten minä sain ton. Sitten tuleekin varmaan niin, joo. Eli The Sims ryntää raitille, mikä ylläri, että minulla on Simsia kanssa kakkoselle, tai niinku siis pleikkarille. Mutta sen minä vaan sanon, että Simsit kuuluu pelata tietokoneella. Minä olen huomannut sen, että ne toimii paljon paremmin tietokoneella. Ja sitten on The Urbs, Sims Intercity. Jei, tää on tosi jännä. Oikeasti ihan hemmetin rasittava peli. Sitten on Sims 2. Jee. Ja sitten on ihan alkuperäinen Sims. Joo. Ja sitten tulee minun ihan ensimmäinen pleikkaripeli, minkä minä sain silloin, kun minä sain minun ensimmäisen pleikkari kakkosen, minä sain joululahjaksi. Niin tää peli tuli sen mukana, ettekä muuten ikinä arvaa, mikä se on. Tony Hawk Pro Skater 4. Haha, et olisi varmasti uskonut. Minä hakkasin tota peliä ainakin 1,5 vuotta putkeen, ennen kuin minä sain seuraava peli, ja voitte uskoa, että se vähän turhautti. Ja sitten tota on Rottatuile. Tää on itse asiassa aika huvittava peli. Silleen. On kyllä leffankin nähnyt, mut just tää oli ihan kiva hankinta. Ja sitten pitäähän jokaisella heppatytöllä olla yksi heppapelikin. Niin täällä on Horses Ranch Rescue. Tämä on pelannut läpi ties kuin monta kertaa. Mut tota, joka kerta vaan pitää aloittaa alusta, kun se on niin jännää. Joo, siinä oli siis noin minun pelit. Elikkä tota, minun seuraavalla videolla miettelin sitten, että minä esittelen minun pleikkari kolmosen pelit. Ja sitten varmaan myös minun PC-pelit ja Nintendo DS:n pelit, koska niitä on niin vähän, että jos minä esittelisin pelkästään niinku vain yhden laitteen pelit, niin tulisi aika lyhkäiset videot. Mutta koska näitä minun kakkosen pelejä olikin enemmän mitä minä muistin, niin siksi minä nyt tein tästä ihan yhden videon. Mutta nyt sitten on ainakin luvassa piakoin ehkä jo ensi viikolla seuraava video. Ja joo, minulla ei ole nyt mitään tämän kummempaa tässä, niin te tiedätte, mitä pitää tehdä. Tykätä, kommentoida, you know. Se sama vanha juttu, mitä kaikki muutkin vlogaajat sanoo aina, että tilatkaa ja bla bla bla. Ai niin, aivan unohdin. Minulla tuli tossa 50 tilaajaa täyteen. Kiitos ihan älyttömästi kaikille minun kanavan tilanneille. Vaikka nyt onkin ollut tätä hiljaiseloa tässä, mutta minä yritän nyt taas vähän reipastua. Tai sitten sen näkee sitten. Mut minä yritän tosiaan, jos ensi viikolla saisi jo sitten sen seuraavan videon tehtyä, niin tota, kommentoikaa, että
mitä tykkäsitte vaikka tästä videosta, onko teillä samoja pelejä, millaisia pelejä teillä itsellä on. Ja ehdottakaa minulle, että millaisia videoita minä voisin tehdä, koska minulla oli taas pää ihan tyhjä, että mitä minä teen, niin nyt minä tein sitten tämmöisen. Mutta joo, nähdään sitten ensi videolla. Moikkelis!